jostain kummasta. Käynyt asuntomessuillakin, mä nyt tässä niin jälkikäteen luen, että on kummallisia, täällä on. Kiinni. No, mutta se oli hieno, mutta mitä hyötyä siitä oli? Oho, oli muuten upeeta. Onpahan liukas tyyppi. Onpahan liukas tyyppi. Henkka oli neljäs, olitte valtakunnan päätöksiä viime vuonna. Tää kaveri, joo. Se 9-vuotiaana Eerikkilässä leirillä pompotteli toista 100 tennispalloa. Tää kymppi just. Et se on ihan ilmiö pallon kanssa.